Juu, se on polttarit. Ei muuta kuin muuten olisi jäänyt. Pari taistelijaa sieltä vielä mukaan. No niin, milläs teidät saa sitten hei nauraa? Ei millään. Sanokaa. Korostappi. No niin, hyvä. Ja tästä lähtee NYT nyt. Hyvä. Tämä onnistui loistavasti. Ei muuta kuin kolmas peliä. Olosuhteet ovat ankarat. 2 metriä lunta ja 27 pakkasta jämillä. Siellä parisälle vielä harjoittelee, että kuinka päin pidetään aseesta kiinni. Onko punainen valmis? Kyllä. Mikä on taktiikka? Pakkiin. Juosa, pistä kamera päälle, kun mä ammun sut. Onko sininen valmis? 10 sekuntia! Älä ammu selkään. Pistä kansi kiinni. Kiitos. Tänet pois! Hyvä, kuoli. Kato oikealla. Oikealla olis. Sinne pellillä. Tässä katsotaan, kuinka Juuso pärjää. Lähellä on. Se keskelle ottaa. Se oli laakea aina. Saakeli. Kato, jumalauta pisti kaukaa. Pleksi. Pohukas. Punainen vie! Väsynyt äijä, syke on 200. Ässä kiittää. Kesällä kuplapudistaa.